Hei seurakunta, hyvää sunnuntaita. Tällaisen epidemian keskellä sitä tulee kysyneeksi, että kuinka paljon merkitsee ne ihmiset ja asiat, jotka on meidän jokapäiväisessä elämässä läsnä. Me ollaan tottuneet siihen, että elämä kulkee kuin junakiskoilla ja varmasti kohti päämääräänsä. Emmekä tule ajatelleeksi niitä esteitä, joita kiskoilla mahdollisuudessa edessäpäin on. Olen miettinyt sitä, että miten me kristittyinä reagoidaan, kun meidän elintilaa ja tilaa elämässä ja yhteyttä rajoitetaan. Ja uskon, että meillä on mahdollisuus panikoida tai ärsyntyä tai turhautua näissä tilanteissa tai sitten pysähtyä. Jälkimmäisin vaihtoehto näistä on mielestäni se, jota me emme kovin usein tee. Emme useinkaan pysähdy arvioimaan sitä, kuinka paljon arvostamme elämässämme olevia ihmisiä ja asioita. Tämänlaisista hetkistä mun mielestä pitää ottaa kaikki irti. Tarkoita sitä, että saat miettiä rauhassa, että kuinka paljon silloin merkitsee se, että saat olla Jumalan lapsi, Jeesuksen seuraaja ja kantaa tätä kristityn nimeä. Saat miettiä sitä, että kuinka paljon sun läheiset ja rakkaat merkitsee sulle ja ne asiat, joita sun elämässä on läsnä. Kuinka paljon arvoa annamme sille, että me saadaan tulla yhteiseen Jumalan palvelukseen, kunnioittamaan, ylistämään Jumalaa. Toivon, että me ei nähdä tätä aikaa ja tätä tilannetta tällä hetkellä pelkästään epävarmuudesta tai epätoivosta tai kriisistä käsin, vaan Jumalan antamasta mahdollisuudesta käsin. Näin me voidaan arvottaa elämämme asioita uudelleen ja päättää asennoitua toisin, mitä me ennen ollaan ehkä asennoiduttu. Ehkä näkemyksemme seurakuntaelämästä voi muuttua siitä, että ei jaksa taas mennä sinne seurakunnan yhteiseen Jumalan palvelukseen. Ei kiinnosta lähteä sinne. Niin se voi muuttua siihen, että hei, että onpa hienoa yhdessä mennä niin kuin Jumalaa kunnioittamaan ja ylistämään häntä. Ehkä me ymmärretään luopua siitä omasta ajastamme sen perheen hyväksi. Ehkä näemme oman itsemme sijasta sen lähimmäisemme, sen naapurin, sen kaverin. Ehkä valitsemme ennakkoluulojemme sijaan rakastaa toista. Ehkä rakastumme Jumalaan uudelleen ja opettelemme uudelleen puhumaan hänelle ja kuuntelemaan häntä. Ehkä Raamattu, tylsä kirja ja Raamatun tämmöinen tylsyyden aika, jos sallitte, on ohi meidän elämässä. Ja saammekin kokea, kuinka se vahvistaa meitä, kuinka me koetaan, että Jumala itse asiassa sillä hänellä on sanottavaa näiden inspiroitujen tekstien kautta meidän elämää. Yhtä kaikki niin haluan sanoa, että muista, että hän edelleen rakastaa sua ihan äärettömästi ja syvästi ja tahtoo vetää meistä jokaista lähemmäksi häntä itseään. Ja ehkä juuri tämä aika on sitä, jolloin me huomataan, että hän itse asiassa on lähempänä meitä kuin yksikään meistä saattoi aavistaakaan. Ja mä rohkaisen siis, että ota hetki aikaa Jumalan kanssa ja kuuntele ja puhu hänelle. Lue Raamatun tekstejä, puhu niitä ääneen, mietiskele, mitä nämä tekstit puhuu. Anna Pyhälle Hengelle tilaa ja avaa hänelle sydän, että hän saa puhua sinne hänen ajatuksiaan. Hän on läsnä ja tahtoo vahvistaa meitä hengellään ja voimallaan. Raamatussa Johanneksen evankeliumin 14. luvussa ja sen 16. jakeessa Jeesus sanoi, että ja minä olen rukoileva isää ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Tämä toinen puolustaja on Pyhä Henki.
Ja Jeesuksen tällainen ja Jumalan rakkaus näkyy tässäkin hienosti ilmi siinä, että Jeesus, joka antoi henkensä meidän puolestamme, jotta me voitaisiin elää, niin hän ei ainoastaan lahjoittanut sitä lahjaa, vaan hän antoi oman henkensä meidän puolesta ja myöskin Jumalan henkeään meille, henkensä meihin, jotta me ei oltaisi orpoja, niin kuin Jeesus tässä asiayhteydessä sanoi, että hän ei jätä meitä orvoiksi, vaan on meidän kanssa henkensä kautta aina ja iankaikkisesti. Ja aina uusissa tilanteissa ja uusissa kohtaamisissa, niin nousee Raamatun teksteistä erilaisia rohkaisun sanoja, ja tämä oli yksi niistä. Toinen on viidennen Mooseksen kirjan luvus 31 ja jakees 6, jos sanotaan, että olkaa lujia ja rohkeita, älkää pelätkö, älkää säikkykö, sillä Herra teidän Jumalanne kulkee itse teidän kanssanne, hän ei jätä teitä eikä hylkää teitä. Ja tähän kokonaisuuteen mä haluan jättää meidät tämän tilanteen keskellä, jossa me ollaan, jossa me voidaan ottaa tästä ajasta kaikki irti positiivisessa mielessä ja kääntää katsemme häneen, joka oikeasti meitä rakastaa ja oikeasti haluaa puuttua ja vaikuttaa meidän elämässä. Siunausta kaikille ja erittäin runsaasti Jumalan läsnäoloa.